No se ilmeni silloin 2006 keväällä, kun kävin aamulla vessassa, että oli vessanpöntöön tullut verta. Se oli ensimmäinen herätys. Ja sitä jatkui jonkun aikaa silloin ja rupesin totta kai ihmetellä, että mistä on kyse. Ja no, en mä tietysti lääkäriin mennyt ekana, vaan totta kai internetin suureen maailmaan. Ja sieltä aloin löytää niitä vastauksia ja sitten mä tajusin varata lääkärille ajan ja siitä se juna lähti kulkemaan. Mutta tietysti 10 vuotta sitten lääkärikään ei oikein osannut tietää, mikä mua vaivaa. Kun ekaksi epätiin pukamia ja vaikka mitä ja kokeiltiin niitä ja näitä lääkkeitä, mutta sitten hän jostain kumman syystä lähetti mut erikoislääkärille ja sieltä alkoi tulla ne oikeat vastaukset ja pääsin sinne tähystykseen ja siitä se oikeastaan ilmeni sitten. Sairaus näkyy ainakin arjessa niin, että joka aamu syödään lääkkeitä ja joka ilta laitetaan lääkkeitä. Että kyllä se niin kuin lääkkeiden voimalla se näkyy se sairaus ja totta kai se on näkynyt myös vartalossa, että on muuttunut vähän niin kuin iän tuomaan niin kuin painoa lisää ja tämmöisiä. Eli IBD-tautia ei ole meidän suvussa mun tietääkseni muuta kuin minulla ja sitten isälläni on kakkostyypin diabetes ja noin 2 vuotta sitten todettiin mun veriarvoissa, että mulla on verensokerit koholla ja ne on nyt ollut viimeiset 2 vuotta koholla. Ja se merkkaa sitä, että jos ei verensokerit ala laskea, niin tämä kakkostyypin diabetes kyllä tulee myös minullekin. Mä olen tuolla Vuosaaren satamassa ahtajana ja tällä hetkellä mä teen päätoimista työsuojeluvaltuutetun työtä. Se ei ole niinku ihan mun normaali työ. Sehän niinku valitaan vaaleilla. Sitä mä oon tehnyt nyt 5 vuotta. Ja tätä työtä mä oon tehnyt viimeiset 23 vuotta. Se on fyysisestä kevyen auton ajo, että sehän vaihtelee. Ja itse olen ajanut nostureita ja kaikkea työkoneita. Että siinä on, se on niinku aika laaja skaala, mikä se satamatyö on sitten sisällä. Mä tässä varmaan, olisinko mä joku vuosi sitten kertonut jollekin työkaverille, sitä se siellä laajenee, että miehinen ala, niin kyllä siellä niin kuin jutut leviää ja tulee kyselyitä ja osaa niin kuin kohtalotovereita ja näin poispäin, että kyllä sitä juttua riittää edelleenkin. No siis, tämä on peruskysymys, kun ei tiedä mistä on kyse, niin mikä sairaus. Niin totta kai mä joudun selittämään sen niin kuin alusta lähtien, mutta kyllä helpompi on sanoa aina verta ulosteessa, niin se herättää, että ai jaa. Mutta monet yhdistää sen vatsatautiin tai vatsakipuihin, niin mä oon sitten aina torjunut sen, että ei ainakaan mun kohdalla pidä paikkansa. Mutta toisilla se on varmasti näin. No mä haen tukea näinä päivinä aluetapaamisista. Tuolla Kampissa on joka kuukausi aluetapaaminen ja sitten on meillä vielä, mä oon käynyt Kelan kuntoutuskurssit 2 viikkoa, niin siellä on välillä käydä viestitystä sähköpostien välityksellä ja välillä tavataan tuolla samassa paikassa, mutta viimeksi en päässyt paikalle, mutta on sitä tukea kyllä joka puolelta, ihan työpaikalta lähtien. No, mulle tulee mieleen tämä mun sairaus, joka on ollut itse asiassa tämän viimeiset 10 vuotta aika niin sanotusti aika helppoa. Että olen pystynyt edelleenkin matkustelemaan lentokoneissa, laivoissa, autolla ympäri Suomea, jos tarvii. Pystynyt käymään töissä, tapaa kavereita, käymään konserteissa, ihan missä vaan. Niin, siis mulla on stressitön elämä tietysti. Aina työ voi tuolla jonkunnäköisen stressiä, mutta se on pieni asia tähän sairauteen liittyen. Ja tietysti varsinkin nyt, kun noin 1,5 vuotta sitten tulin isäksi, niin sekin muutti ajatusmaailmaa. Ja välillä se unohtuu koko sairaus, kun katsoo vain tytärtä, niin se on juuri näin.